Kuulkaas pojat tätä. Ei saatana. Vittu, mitä sä tuon teet? Mistä nää rommat kouluun? Mulla on mopo. Vittu, että sulla paukkuu pakaa. Vittu, että pojalla paukkuu. Hei niin, mulle tuo mopo. Mopo! Mulla on mopo! On hieno. Mopo! No nää se. Mulla on mopo! No. Päivällä ajelen pitkin koia, illalla katselen mojen kuvia. Ei vois vähempää kiinnostaa, kun tänne perässä ilostaa. Pannaan startaten. Mulla on mopo. Sulla on mopo, mutta mummulla on pyörä. Mulla on mopo. Sulla on mopo, mutta mummulla on edelleen pyörä. Mullahan mopossa vauhtiviivat. Laitan käymään illalla hiivat. Mopossa on dieseltankki, sillä mä ajelen spermapankkiin. Illalla ajelema grillille. Ja sieltä tilaan nakkisämpylän. Tarkalla silmällä mopoani tutkin. Mistä mahtaa löytyä kytkin? Mopolla päristelen kyttiä pakkoon, vaikka ne hänkäs mun persen vakkoon. Poliisit männee kohta lakkoon, koska ne joutuu mua aina kattoon. Kyllä se käy nätisti tuo. Kyllä, tässä on kyllä tyyli. Mulla on mopo. Mutta mummun pyörä myytiin. Vittu, poika jaksa kaasutella vaan ruoska. Ei tää mikään ruoska oo, tää on Tunturi Tiger. Hä? Tunturi Tiger! Myö mulle tuo Tunturi Tiger! Tää Tunturi Tiger ei oo myytävän. Not sell. Fuck you, man! Siis tää on todellakin toimiva biisi, ei niinku. Todellakin.